Täällä on radalla yksi, Li Andersson, vasemmistonuorten puheenjohtaja, terve. Kiitos. Ja sitten täällä on Timo Soini, joka on muuten perussuomalaisten pomo. On ollut jo jonkin aikaa. On ollut tästä 15,5 vuotta. Nyt kysyn ensimmäisenä teiltä seuraavan kysymyksen. Miten sinä asemoit perussuomalaiset Suomen puoluekentällä? Minkälainen puolue se on? Totta kai kaikissa puolueissa on monenlaisia toimijoita. Et aina pitää vähän yleistää, mutta jos nyt tarkastelee perussuomalaisia heidän tekemän politiikassa pohjalta, niin mun mielestä kyse on arvokonservatiivinen oikeistopuolue. Minkä takia duunarit tuntevat niin paljon viehtymistä sitten perussuomalaisiin? Onko niillä väärä tietoisuus, Li? Ei ikinä. Siis kyse ei ole väärästä tietoisuudesta tai ihmisten syyllistämisestä, mutta se, mikä perussuomalaiset on tehnyt, niin kuin monet muutkin oikeistopopulistiset puolueet, on siis se, että määritellään sen työväenluokan uudestaan niin, että kyseessä on niin kuin duunareista, eli työtä tekevien luokasta tietyllä tavalla, johon lasketaan mukaan kaikkia yritysjohtajista, tehdastyöläisiin ja kaikkia siitä väliltä mukaan lukien niin kuin pienyrittäjiä. Mutta siitä ei puhuta, se on enemmänkin kyse niin kuin siitä, että rakennetaan sellaista vastakkainasettelua, jossa ikään kuin määritellään tämän ryhmän eduiksi vastakkaisen eliitin etujen kanssa. Eli siinä ei oteta kantaa luokkaeroihin, eikä tuloeroihin, eikä myöskään siihen, että tämän kategorian sisällähän on myöskin huomattavia ristiriitoja. Mielenkiintoista. Mitä sinä, Timo Soini, miten sinä määrittelet Vasemmistoliiton puolueena? No, Vasemmistoliitto on henkisesti kommunismin perillinen vasemmistopuolue, sosialistinen puolue. Ja mennään puheenjohtajiin. Ensiksi kysyn Liiltä. Jos ajatellaan Paavo Arhinmäkeä ja Timo Soinia, niin miten sinä nyt ikään kuin määrittelet heidän eronsa? No, ei saa viitata mihinkään ulkonäköön. No, jos populismilla tarkoitetaan sitä, että puhutaan niin kuin kansan puolesta ja toimitaan kansan parissa, niin kyllä mun mielestä siinä mielessä Vasemmistoliittokin on ja pitää olla populistinen puolue. Mutta muuten siinä populismissa on aika huomattavia eroja. Eli se, että kenen puolesta puhutaan, miten määritellään sitä kansaa. Jossa vasemmistoliittolaiset ja Paavo Arhinmäki selkeästi lähtee niin kuin enemmänkin luokka-analyysistä. Eli se, että minkälaisilla tuloilla ihmiset joutuu elämään, mikä se tulonmuodostus on, eli miten epävarma sun asema on työelämässä tai yhteiskunnassa yleisesti. Ja mikä se vastakkainasettelu on, niin tietenkin meitä kiinnostaa ennen kaikkea niin kuin työ- ja pääoman välinen ristiriita tai se, että niin kuin sosiaaliturvan varassa elävien ja hyvin toimeen tulevien niin kuin tämä vastakkainasettelu. Ja se ei kiinnosta. Miten sinä sanot, Timo Soini, tästä Arhinmäen linjasta? No, Paavo, minkälainen on Paavon linja sinun mielestä? No, Paavon linja on niin kuin nuupahtanut. Hän oli nuupahtanut. Hän oli nuorena radikaali muuallakin kuin jalkapallokatsomossa. Hän otti kantaa, puhui voimakkaasti ja nyt on jotenkin niin kuin taantunut, että hänellähän on peruspalikat hyvään puheenjohtajuuteen olemassa. Halusiko herra hissiin siis hallituksen? Oliko hallituksen, liian hallituksen kipeä? No, Nyt puhutaan henkilöstä eikä politiikasta. Nyt puhutaan... Okay. Niin kuin, helpompaa, mutta... Mutta siinä mielessä, että hänellä on niin kuin poliittisen johtajan ominaisuudet. Että se, että kuinka kauan hän kokee siihen mielenkiintoon, niin se mua... niin kuin kiinnostaa siinä, että koska mun mielestä siinä voi olla, että on väärässä, mutta siinä on niin kuin joku taitekohta, että hän oli nuorena palava radikaali ja nyt jotenkin tuntuu, että onks nyt tästä ilmastonmuutoksesta, prekariaatista, onks tästä nyt hänelle niin kuin pitempiaikaiseksi elämänvoimaksi. Mä veikkaan, että Paavo Arhinmäki ei ole seuraavan 10 vuoden päästä Vasemmistoliiton puheenjohtaja. Se voi olla Li seuraavaksi. Minulla se ei ole mitään sitä. Se on ihan mahdollista. Tänään pitänyt äärimmäisen hyvin puolesi oikein niin kuin kunnioitusta, respect, niin kuin te nykynuoret sanotte. Niin. Mutta kysyn sinulta, että minkä lahjan te vasemmistonuoret haluaisitte antaa joululahjana näille perussuomalaisille? Mä antaisin tietenkin meidän kirjoittaman kirjan Suomen äärioikeistosta. Ja heidän pitäisi lukea se erityisen tarkkaan. Erityisen tarkkaan, ja mun mielestä siinä on hyvää joululukemista, että se on aika paksu kirja, mutta onhan niin kuin tässä pari viikkoa aikaa sitten joululomalla. Hyvä. Ehkä voimme toimittaa Timo Soinille se, mitä Timo Soini haluaa antaa perussuomalaisten lahjana Vasemmistoliittoon. No, aitoa kristillistä lähimmäisen rakkautta.
Mitä tähän voi muuta sanoa, ei, kun että täällä on joulun tunnelma. Vassarit kutsuu sitä solidaarisuudeksi. Kyllä, no. Solidaarisuus. Tunteet alkavat iskeä pintaan studiossa. Kiitoksia. Kiitos. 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 Kiitos.